Kuhajulli, huomenta. Jos haluatte nähdä erittäin murheellisen vilkutuksen, niin tässä tulee. Nyt on surullista uutista luvassa, nimittäin eilen latasin meidän rautuvideo Lapista YouTubeen. Osa ehti vähän katsomaan sitä jonkun matkaa, sit sai O-erämieheltä viesti, että tää pysähtyy tää video. Video 40, niin mitä se oli varttikohdalla. Ja sit mä tarkistin tilanteen, ja sit välistä puuttuu 40 minuutin pätkä. Ja koska oli ladannut sen sinne jo ja kaikki piti olla onnistuneesti tehty, niin poisti kaikki varmuuskopiot. Eli nyt suoraan sanottuna vituttaa, niin kuin pientä oravaa. Ja olen nähnyt semmosia oravia, mitkä on niin oikeasti tosi masentuneet ja niitä vituttaa. Ja jos ihmettelet, mikä hirveä ryminä äsken kuului, niin se johtuu siitä, että sieltä tuli Riku Rikas kuvioihin. Päivää, ja koska, huomenta. Huomenta, koska hän on Raumalta, niin ei raumalaiset osaa hiljaa tulla. Vai millain se meni? Sitten ei voi mettästääkään, kun pelästyttää. Niin totta, sen takia Riku ei olekaan saanut kuin jäniksiä vaan. se kertoo jonkun tarina tuossa matkaa. Ei ollut pyssyä mukana. Inkkari onkin. Sillä meinaan onkin, että tänään paljon. Nyt katsotaan, onko ahven yhtään parveutunut vielä lähtenyt tulemaan tänne Merelahteen. Joo, koitetaan saada jotakin korvausta tuohon Lappi-videoon. Mä ehkä sen jotenkin koitan siitä vielä jonkun pienen pätkä pelastaa, mutta ärsyttää. Se on semmoista. Se on semst. Mä olen yrittänyt epätoivosti opetella siisiä Rauman murretsiisiä, mutta ei siitä mitään tule. Me lähdetään nyt tuon noin viikin päällä. Tuossa on meidän sotalaiva, enkä tarkoita Riku. Joo, sinne. Hänellä on, sä oot tehnyt jotain hienoja virityksiä uusia, katsotaan toimiiko ne. Ei, kannat katsoa. Älkää kattoko siis tätä videoa. Sieltä Riku Rikas nostaa komia appura. Meillä on tänään laskuri mukana. Se on päässyt, nyt se pääsee kahdeksanteen appuraa. Ollaan vähän aloiteltu. Ei mitään isoja parvia, mutta jotakin siellä tuntupohja luiskentelee. Onhan tää ihan kivaa. On tää kiva. Kyllä me ollaan tyhjääkin käyty sun kanssa tänä vuonna vähän nyppimässä. Kokemusta siitä. Niin. Mä luulen, että siitä kesä on ollut täällä Satakunnan alueella kyllä. Varsinkin kuha-alu osalta. Niin surkeeta. On. Voi sanoa, että viimeisen 2 kuukautta niin ne on ollut onnellisia miehiä, kun saa noissa 1 tai 2 kuhaa. Varsinkin järvialueelta. Et en tiedä, voiko tässä videossa sanoa, mutta kyllä vähän on huolestunut noiden järvien tilasta. Et on selkeästi ylikalastusta tapahtunut. Et en sit tiedä. No, mutta tänään me keskitytään ahveneen. Ja inkkarilla on tullut muutama ihan kivasti. Ja tota noin, eipä siinä muuta. Limillain hirveä kokoisia ahvenia nypitää koko ajan. Riku tuossa miettii, että mitä mä teen väärin, muuta kuin se, että tulee Raumalta. ja kattokaa, 3,5 kiloa. Kato, jaa Riku siitä, kato. Oi. Tää on vähän pikkuveli. Se oli pikkuveli. Katsotaan, siitä tuli laskuri 2 kappaletta lisää ja se näyttää nyt niin paljon kuin 19 ja 20. Otetaanko yhdet heitot tuohon vielä, kun kamera käy, niin katsotaan. Otetaan vaan. Tietää ainakin varmasti, millä loppuu syönti. Hirveä sumu nousi tässä. Aihan, heitit päälle kusipää. Leikataan toi pois. Se on, kun tol kaveri näyttää, missä on kalat, niin eikö suoraan siimoja ylitte. Katoin ja sit vedetään kalaa törmeen. No ottaa kai. Tää on kyllä sika. Ja nyt se on mun siimoiskin. Onneksi tää saadaan todistaa. Näin tekee raumalainen. Onko tää sun siimoja? Ei tää enää. On se varmaan vieläkin mun siimoiskin. On se. Sä oot tällä, kyllä. Tällä ei saada sullekin kalaa. Kato. Noniin, siinä se on. Tää on molempia. On se. Sä oot kyllä melkoinen sankari. Mut sait sä se kala tollain. Kyllä täytyy myöntää, että kyllä se. Niin, nyt saitte elävä todiste, että millä tekee raumalainen. Tolli tuhka. Niin, kattokaa, mä heitä kerrottain sun siimas yli nyt. Noin. Kato, karma kävi. Joo, Pekas on karmaa. Osaatko sä kääntää? Kyllä mä kääntää osaan. Kyllä sä kääntää. Saat muuten. Niin. Pitäisikö mun jatkossa noihin tuotteisiin pyytää käännökset sulta? Vois sä pyytää. Niin, voisin mä pyytää kyllä.
Nyt kun laitettiin, ei se tarvittu, kun sulta yhden tommonen väärä heitto, niin lakkas kala tulla. Mut kyllä siinä jotain parvi uiskentelee jo kohdalla. Millai toi, nyt kun kaikki tuhannet katselijat kattelee nyt tätä sun siimasoppaas, niin jaa, nyt sä vetäisit vaan sen kelaa sisään, ettei kukaan huomaa. Mä nähnyt mitta siimasoppa. Sä et nähnyt mitta siimasoppa. Joo. Kyllä toi Riku osaa keito tehdä. Keito ja sopa. Keito ja sopa. Vai minkä muu? Vai mikä, kumpi se on Rauma, onko se keitto vai soppa? Kai niitä molemmallaisia. Niin. Vai vedetäänkö Raumalla vaan keittoa? Keitto maistuu ihan hyvin. Raumalla. Millain joko te olette alkanut siellä Raumalla niin käyttää toi siellä niinku siimapääs matoakin, kun te käytte ongella? Kyllä sitä aina välillä. Mä kuulin sillä, että se on ensimmäinen askel oli Raumalla, kun kävi talvella pilkillä, niin ne tuli porilaisilta ottaa malliin. Ensimmäinen havainto, minkä ne teki, että ai te kairaatte reijänkin siihen jäähän. Ja no sit raumalaiset oppii, että sitä pitää sinne niinku reikää. Oho, se meni sekaisin. Ihme, ettei käynyt. Sulla kävi heti. Mm. Niin, pitää upottaa se pilkki siihen reikää ja sit porilaiset jatkoi vaan kalojen nyppimistä edelleen. Ja sit toi sen jälkeen ne tuli katsomaan. Ai, te käytätte toukkaakin siinä mormuskapäässä. Sen jälkeen raumalaiset alkoi saamaan kaloja vasta. Sulla on niin hyviä tarinoita, että sä voisit kirjojakin kirjoittaa. Runoja. Mä olen runoja kirjoittanut aika paljon elämäni aikana. Jaha, nyt siinä tuli jotain jasiimoja yli. On se perkele kyllä. Mä odottelen kaikessa. Ei voiska, ei, se oli ihan hyvä heitti. Siihen vaan. No niin. Jokohan me nyt kuvattiin tätä surkuhupasaa tapahtumaa tarpeeksi. Ja nyt, ai sääkeli. Otetaan vielä toi yksi kalatus. Onks meillä siima ristis vai? Onks meillä siima? Mulla tarppii vaan koko ajan. Kyllä mä luulen, että meillä on siimat vähän ristis. Onko? Mielestä on ihan hyvä, että tämmösen 3 minuutin videopätkää 2 kertaa heittää yli siimaa. Moikka Riku. Onko moikka. Nyt murheellinen vai iloinen vilkutus? Iloinen. Niin on. No. Onko ettinyt tuvalta napsui? En juuri nyt. Et itseltä sekä keneltäkään muulta? Ei. Joo. Oliko autos vinkkarit rutus aamulla? Ei ollut. Ei. Aamu lähti hyvin käyntiin. Lähtikö? Lähtikö autokin hyvin käyntiin? Just ja just. Noniin. Me kalalaskuri näyttää tällä hetkellä 50 ahventa, joten ajateltiin, että nyt toteaa suosikki kohteli mainosvideo. Me kapanossikko on kokenut tämmöseen facelifti. Tällä hetkellä kauppoihin toimitetaan vaan tämmöisellä uudella reseptillä. Samaa kapanossia, mutta uusi pakkaus ja pikkasen on muuttunut. Nyt Riku saa ensimmäistä kertaa meidän videossa ikinä maistaa uutta kapanossia. Maistatko sä chili klassiki vai cheese? Chili. Chili. Eli chili kapanossi lähtee nyt maailman ensiltä testiin. Nyt kuullaan arvostelu. Sillä aikaa kun Riku avaa tota, niin hänellä on myös jälkkääriksi tämmönen My Little Pony -paahtokarkkitikkari. Ole hyvä. Kato, sai vielä. Sait. Ui, nää on joo. Perjantai hyviä kyllä. Meinasitko sä sanoa jotain muuta? No, sitten, koska sä oot niin ihana mies, niin sit mulla on sun vielä jälkkärijuomaksi Pipsa-possu yllätysmehujuoma. Mut nyt maistetaan kapanossia. Kiitoksia. Ole hyvä. Erittäin hyvä. Onko hyvä? Annas mulle, mä en oo sitä uutta chiliä maistanut vielä, kun se tuli just vasta varastoon. Näet on viikko vajaa toimitettu vasta kauppoihin. En oo vieläkään ittekään ehtinyt oikein. Otetaan tosta oikein. Nom nom nom. Nää on tämmösiä oikein loistavia. Säilyy lämpimässä ja hyvä ottaa kalastukseen ja kaikkea mukaan. Nää on kyllä sopiva chilinen. Tähän on hyvä. Juu. Ai saakeli. Vitsi. Kuka onkin keksinyt näin hieno tuotteja? Kuka tuo näitä maahan? Sans sitä. Ne. Mä oon kyllä kova jätkä. Älä noure. Sitten. Ihan uutuus. Jazz. Sipsejä, ketlesipsejä tuotu kauppoihin. 6 eri makuja. Nyt Riku pääsee maistamaan jalapeño habanero mau. Mäkin maistasin kyllä vähän, koska ne on aika skivoi, mut. Näitä tuodaan nyt tosiaan. Mitäs näitä on sulla? 3 viikkoa, 2,5 viikkoa kaupoissa. K-kaupoissa lähinnä.
pian lähtee minimaniin ja varmaan saadaan kärkkäiseenkin näitä auki. Mutta nämä on siis niinku, jos yleensä sipseissä on, niin joskus saattaa olla, että joutuu miettimään, että onko se sen makusta, mitä siinä luvataan. Niin näissä on lähdetty silti maku edelle, ettei ihan ole mitään semmoisia tekaripalaa. Tän sanonut itse, mitä mieltä on. Kyllä, nämä on piru hyviä. Eikö? Oikeasti tosi hyviä. Ne on. Sopivaa tulisia tämmöisiä maukkaita. Niin, samaan aikaan maukkaita. Ei juu, ole pelkkää. Ei tota niin, tulisuus peitä muit makuja. Niin, juuri näin. Anna mullekin pari tuon. Ota nyt siitä. Saanko mä ottaa? Eli tommosia. Vai tomssia, vai millainen raumalainen sanas? No en mä tiedä. Mä edustan raumalaisia. Mitä sä edustat? Itteeni. Mm. Tuo on oikein. Nyt kun me ollaan maisteltu, niin jatketaan sun kalastusta. Jatketaan. Me ollaan löydetty ihan kivoja parviin nyt. Joo. Hyvä. Hei hei, nyt tonne päin. Tuolla päin jo kahveni. Kalastellaan. Elikkä mulla on tuolla vähän jikiä tuolla siimapäässä. Ja sit pompotellaan tuota pohjaa tuossa vaan. Tää viime syksynäkin tätä, oli useammassakin videossa tätä lajia. Tää on välillä aika tappava, tehokas touhu. Ei se yleensä silloin, kun pistää kamera päälle, niin silloin se ei toimi. Ja toinen on silloin, kun on rikupaatis. Niin kun mä oon tyhjentänyt jo. Joo, tässä on nyt pikkasen parvia löytynyt, aina kun ollaan menty vähän aina alaspäin. Parikymmentä metriä, niin aina löytynyt vähän uut ottavaa ahventa. No nyt sieltä kävi inkkari. Kato, saatiinko me oikein tämmönen live-inkkari kalastussessio? Kato, hyvin vääntää. Sieltä se tuli. Tommosta. On inkkari kalastus. Älkää kysy, joku en kysy, että minkä takia se on inkkari kalastus. En mä oikein tiedä, mistä nimessä on saanut. Mut ketään nyt tätä tarinaa ei aikaisempaa kuulu, minkä takia mä tällä ongin. Niin on semmonen, kun joskus kun oli ihan pieni nuori poika kölvi ja näin pari vanhaa äijää, niillä oli pampusaitat ja ne hakkas niillä ihan pirusti tota vedepintaa ja sit ne onkin tälläin pompottelemalla pohjaa pitkin ja sitten sai isoja ahveniaan sillä lailla. Se jäi kytemään moneksi kymmeneksi vuodeksi ajatus mun päähän ja olisiko tää nyt kolmas vuosi kun olen tälläin kalastellut, niin voin kertoa, että paikassa on aika tehokasta ja hauskaa. Se tuntuu kivalta tuossa ongepäässä, kun se käy täräyttämässä. Numeroa välillä vähän päälle, kun 100 ahventa lähestyy. Nyt tulee numero 99 ylös ja seuraava on sitten 100. Katsotaan kumpi se saa. Toi Riku Rikas sai tosi vähän. Vähän sai etumatkaa, kun se odotti oikein, että mä saan sen 99. Sitten se vasta heittää. Nyt antaa kamera käy niin kauan, että 100 tulee täyteen. Ai ei, siinä on tärkeä. Kävikö? No niin, Riku näyttää sen saava siltä, se on nyttii veneen. Ei taita tapaa. Kato, ei. Nyt varmaan kuvataan 15 minuuttia peräkanaa, ei kumpikaan saa sitä 100 täyteen. Juttelen vaikka kerran vaikka jotain vitsejä siinä, kun odotellaan, että saadaan se 100 täyteen. Vitsivarasto on aika heikko. Onko? Toisaalta ei sun tarvitse puhua mitään. Ei tarvi. Kato, millain hän oli. Mutta vähän sääli, että tää oli se numero 100. Nyt on myös lasket, se on rokastettu. Se on rokastettu, se ei ollut suusta kiinni, mutta nyt se... joka tapauksessa tuli ylös, niin nyt on sit huntti täynnä. En mä tiedä, jaksetaanko ihan 200 tänään. Hiukan voi tiukkaa tehdä. Niin. Mut joku sanoi entinen mies silti, että kyllä tiukka hyvä on. Millain toi semmonen vitti vielä kysyä, että onko sä koskaan käynyt Hämeessä pissimässä? Juu. Olet. Oliko hyvät kyydit? Ei kommentti. Nyt ei pysty. No noin. Raumalaiset on vähän semmosia, että ne ei kehuskella. Ne pitää oman tietona, jos jotain kivaa sattunut. Riku on tommonen lapiopyrstö, asia kävi. Vannoo lapiopyrstö perään ja itse on sit vähän tämmönen sirppimies enemmän, mutta mä en ole tämmönen vanha kuppejo, niin ei enää jaks niinku toimivia pelejä vaihtoa. No mut huntti saatiin täyteen ja ollaan aika paljon kyllä päästetty takaisinpäin. On siellä ihan hyvät
kalattua puntipohjaa. Kato, se teki tolleen. Teki Toms. Tomsse. Niin. Päivä alkaa olla pulkassa. Aika kivasti. Laskuri näyttää tommosta lukemaa. 128. Tietysti se pari olisi ollut vielä kiva saada. Ton verta otettiin nyt sitten föliin. On sitä siinä ihan tarpeeksi. Ihan kivasti. Niin. Olisi siinä aika talkoot ollut, jos kaikki olisi ottanut. Ei loppuisi. Niin, se olisi semmoinen kahden tunnin perkuu talkoot tommonen määrä ahme, että se olisi ottanut. Mutta onneksi me ollaan järkeviä. Tai ainakin rikua. Sä oot fiksu jätkä. En mä sitten tiedä. Et sä mitään tiedä. Paitsi et oot sä oikeesti. Minä ollaan Kuha Julli. Juha vähän iloisempi kuin aamusta. Nyt ei harmitti enää niin paljon se rautuvideo tuhoutuminen. Ehkä mä saan leikattua sit jonkun version. Joo. Riku yrittää pohjaonkiin. Kivi löytyy. Kivi löytyy. Nyt me lähdetään ottaa se pois. Ja sit me varmaan lähdetään rantaan. Näin on. Siinä henuova, mitä otettiin filekaloiksi. Ja aika komia oli. Kyllä se vaan oli. 128 ahventa. Voisi se huonomminkin mennä. Ehdottomasti. Ja muistakaa tilata kanava. Nyt pitkästä aikaa tulee toivottavasti tämmöinen julkaisukelpoista materiaalia. Ei se voi sanoa, että ahvenet missään valtavissa parvissa vielä ovat, mutta siihen suuntaan ollaan menossa. Ehkä viikko, pari, kolme vielä, niin sitten lähtee ja pesee ja linkoo. Mutta pitäisikö mä seuraavaksi lähteä kokeilemaan yksi kerta kuhaa? Mikä ei ole tee. Niin. Sekin on hauskaa vaihtelua. Niin, lähdetään vaikka jonnekin Kokkolaan. Kokkola? Kokkola Tekojärvellä kalastaa kuhaa. Joo, me lähdetään Kokkolaan. Siellä on kivetetty kokkeli. Näin se on. Näin se on. Toi, saanko mä yhden murheellisen vilkutuksen tähän loppuun? Se oli hyvä. Tilakkaa kanava sieltä jostakin. Tilakkaa. Joo, hyvä.